Tervepä terve, terve on Taikuro Eri taas täällä terve. Ja tässä on nyt viime viikon tulokset. Jamming Charles vastaan Book of Death. Ja Book of Death meni allekirjoittaneelle jopa vähän yllättäen, yllättävän helposti jatkoon. Jamming Charlesille 34 ääntä ja Book of Deadille 60. Nähtävästi tämmöiset retro-pelit iskevät porukkaan hän pääsee siis kisaamaan round kakkosella 300 Sheldia vastaan sitten tulevaisuudessa. Mutta tällä viikolla äänestetään sitten seuraavia pelejä. Meillä on Diamond Mine ja meillä on Queen of Riches. Diamond Mine hän käyttää tätä BTG-tä tuttua Megabase-järjestelmää, eli slotti, missä vaihtuvuu nuo riilien äh, merkkimäärät siellä tai kuviomäärät. Mä en muista, mikä Diamond Manissa on se isoin, mutta esimerkiksi Bonansassa on se tai 117 000 ja rapiat. Ja sitten jos se tulee se isoin määrä, niin sieltä voi oikeasti napsua. Diamond Mine on mun, mun mielestä vähän niin kuin kehittynyt Bonansa. Ja mä oon tykännyt kyllä, jos niin pitäisi valita jommasta kummasta pelata, niin Diamond Mine ainakin muutama kuukausi sitten oli vielä kauhean paljon hauskempi. Nyt mä oon kuullut jotain juttua, että sitä on ehkä mahdollisesti nerfattu. Mutta toki en mä välttämättä siihenkään usko, koska kyllähän silloin pitäisi pelintekijöiden kertoa, että näin on käynyt. Mutta kumminkin Diamond Mine on tavallaan se uusi bonansa, ainakin allekirjoittaneille. Siinä on paljon wildeja, siinä on niitä mysteerikuvioita, mitä voi tulla ja muuta tälleen näin. Plus siinä sitten saa neljällä säkillä saa tota, noin, bonarin, ei ole enää sitä gold hommaa niin kuin bonansassa, vaan nämä on mun nyytit, nä, nää on mun nyytit. Sillä tavalla saa bonari sitten meillä on Queen of Ritchies, mikä sitten on PTGn alkuperäispeli. Queen of Riches mä en ole ihan hirveästi pelannut, mutta se on antanut meille yhden isoimmista kertavoitoista, mitä me ollaan saatu tässä loppuvuoden aikana. Oliko se elokuussa vai syyskuussa vai milloin me saatiin 1400 euroa tästä näin, kun me saatiin nämä kaikki ruudut, saatiin semmoiseksi samaksi ruuduksi, eli jos te tiedä, niin se antaa semmoisen feature'in, että, että tota noin, niin kaksi riiliä muuttuu niin kuin samaksi riiliksi. Sitten se voi laajentua sitä jopa tämän koko hemmetin ruudun kokoiseksi. Ja sitten, jos siihen tulee samaa kuviota kaikki, niin siihen tulee ihan helvetisti megaveissejä, mikä tarkoittaa, että tulee helvetisti rahaa. Niin sieltä napsasi tosiaan 1400-ajan tässä aikoinaan. Muuten aika kova varianssinen peli. Anteeksi. Eli kannattaa pelata varovaisesti. Mutta kumminkin näitä äänestetään tässä tai tällä viikolla. Kertokaa oma suosikkinne taas peukkuja näyttämällä. Eli jos teidän mielestä Diamond Mine on parempi peli, niin peukku ylös. Ja jos teidän mielestä Queen of Richies on parempi peli, niin peukku alas aikaa edelleen ensi viikon sunnuntaihin, tai siis tämän viikon sunnuntaihin asti, koska tämähän julkaistaan manantai-aamuna. Eli sunnuntaihin asti aikaa äänestää, tämä on mainit peukku ylös, kuin ja fritsiis peukku alas. Katsotaan kumpi pääsee jatkoon. Kiitoksia. Palataan, moi.